No, mikä tuli? Matilda esittää Herra Piipoon runon. No, esitä. Herra Piipo oli taikuri. Hän huusi hiihoo ja maata polkaisi ja taikoi. Rusinoita, mansikoita, omenoita, perunoita, porkkanoita, riisessoita, makkaroita. Siis Herra Piipo oli noita. Kerran Herra Piipo kulki Espoalla. Hän huusi hiihoo ja maata polkaisi ja sitten Vespalla hän ajeli. Se oli Herra Piipon suuri erehdys. Näis noidan mahti ei pysty koneisiin, ei moottoriin, ei mutteriin, ei polkimiin, ei vaihteisiin, ei kytkimiin. Kerta kaikkiaan koneella on koneen tahti. No niin, Herra Piipo ajoi asemalle. Hän huusi hiihoo ja Vespaa polkaisi ja jäi junan alle. Kuolen, huusi Piipo liian aikaisin. Hän huusi hiihoo ja kuoli myöhemmin. Kiitos. Hyvä tuo.